kaikille! Täällä on Rautapio vlog ja meillä on ilmoitusasia. Me tehdään samalla tässä tällaista Foodraft ja Fefoot nimisessä paikassa. Ja niin, tehdään siksi tätä ja samalla kun jotkut toivoo, että teen myös samalla peliä kun ilmoittelen asiaa. Eli Modric. Paitsi että Kiko Kasillaskin voisi ottaa. Kumpi? Modric. Modric on CM. Kai sit niinkun CM. Tohon, no kyllä mä Modricin otan. Joka laitetaan tonne. Kiko Kasilla olisi ollut myös maaliin, mutta ei se mitään haittaa. Eli me ollaan menossa 5. päivä 4. Mennään laivalle MS. Mä en tiedä miksi mä otin tonne. MS Baltic Princessille ja niin, tässä mä tein ehkä toisenkin draftin samalla täällä nettisivulla, kun mulla on enää nää ja mä en laita mitään enää sinne. Ois kivempi moke, ois parempi moke, ois kiva. Siitä toi, mutta me ei tarvita. Otan kurset. Sitten toi. Ton hyvempi ja huonompi, joten tää laitetaan tonne takaisin. Sitten laitetaan Värmein. Otetaan Simma, Mate. Ja sitten otetaan tosta tää CAM argentiinalainen. No niin, Chemistry on 100 ja tuolla ja 84 on toi Star Tower. Siinä oli kyllä aika hyvä. Niin, sit otetaan legendat tosta. No pelkällä backboxilla, Xboxilla. Otetaan 433 niin 2. 2 hulkkia. Mutta me otetaan Ramsey. Eikö Lorris, joten tehdään tää Barlaus BL. No voi nyt jumala. Jos mä ei saada tähän Messiä, niin sit mä oon tyhmä. No ei. Joten ei kerran edes sanoa. Team Chemistry on jo hyvä. No voi nyt jumala kakkapäätä. No. Tää on tästäkin Barlaus BL. Niin kuin Barlaus BR Liga BBVA. Rui Costa. Tännekin joku. No voi nyt jumala. Eli tää oli Barlaus BL. Tiote. Tosta Williams. Täältä. No Liga BBVA. Ja tähän Liga BBVAsta otetaan toi. Eli Chemistry on 75. Ratingi on surkeampi. Hei, täällä on vielä yksi. Tähän sitten en toivonut tätä, joten otetaan toi. Martinez. Joo, Martinez. Toi, en mä jaksa tehdä tätä, koska mulla ei ole enää ilmoitusasia. Mulla oli vaan se. Kumminkin, kiitos jos katsoit tätä videoa. Se tulee siis 5.3. Ei 4. Nyt on 28.3. Katsotaan nyt isoin player, joka maksaa eniten, on Luis Suarezin tämä kortti. Okei, kiitos kun katsoitte. Se oli Rautapio vlog täällä. Moikka! Hei! Voit tehdä vielä jotain minnes? En voi. Moikka!